The future can be found in many places. It can be seen reflected in the eyes of those who are privileged to look at it. Huomenta. Se on taas maanantai-aamu ja en tiedä, saadaanko uusia naapureita vai lähteekö vanhoja. No ehkä sekin selviää. Tänään uhkaavasti tulossa ihan tommonen perustylsä toimistopäivä. Eli jospa mä sitten toisin vähän sisällön poikasta tähän päivään sillä, että mä puhun vloggaamisesta. Pääasiassa daily vloggingista, eli päivittäin vloggaamisesta. Aloitetaan. Sitä vaan mietin, että kun on ostettu mango smoothie, niin minkä helvetin takia tännekin on pitänyt tunkea 1,5 banaania. Yleensäkin, miksi näitä banaaneja pitää tunkea joka paikkaan? Mä en ole itse asiassa, kuten tosta voi arvata, niin hirveä banaaniystävä. Taas toi upsi piippaa, täytyy käydä resetoimassa. Tällä kertaa niitä oli 2 upsia huutamassa siellä. No, nyt on resetoitu. Vloggaaminen eli videobloggaaminen on kuinka ollakaan pääasiassa YouTuben juttuja. Totta kai Vimeoon ja muihin palveluihin jengi tekee, mutta se on niin kuin oikeastaan YouTube-ilmiö. Se voi olla ihan puhtaasti mitä tapahtuu viikon aikana, kerran viikossa, 2 kertaa viikossa, ihan mistä tahansa aiheesta, miten tahansa. Sitten on tämä päivittäinen vloggaaminen, eli joka päivä kuvataan jotain, editoidaan video, julkaistaan joka päivä. Mä oon itse vähän semmonen hybridi, eli arkisin voisi sanoa, että tulee joka päivä, viikonloppu sitten omana pakettinaan, ja mä en nyt pidä, kuten olette huomannut, niin hirveän tarkasti kiinni sitten, että se on pakko olla päivittäin. Eli kun mä olin kipeänä, oli tylsää, ei tapahtunut mitään, ei jaksanut edes kuvata, niin eihän silloin tuu mitään vlogiikaa oikeastaan. Niin, vlogi sitä, vlogi tätä, oli mitä oli, mutta nyt jatketaan. Eli lähtö toimistolta muihin puuhiin. Pääkaupunkiseudulla toi julkinen liikenne on oikeesti ihan älyttömän hyvin järjestetty, mutta edelleen aikatauluista johtuen, niin ei pysty vaan aina taipumaan junaa, bussia ja muuhun. Tänäänkin esimerkiksi iltaohjelman lähtö tarkoittaa sitä, että mä vedän ensin täältä Malmin kartanosta ytimeen ja ytimestä lähden sitten Arabian suuntaan. Se ottaa kokonaisuudessa aikaa semmonen 3 varttia tunti. 3 varttia hyvässä lykyssä. Noin tunti on ollut lähes tukon joka kerta. Autolla, 20-25 minuuttia, jos on ruuhkaa. Jos ei, nopeammin. Niin blogissa kuin vlogissa se olennainen juttu on tarina. Se tarina voi olla joku ihmestori kertoo. Se voi olla vaan tarina siitä päivästä, millä se on kuvattu. Se voi olla jostain aiheesta, mistä haluaa puhua. Ja optimaalisessa tilanteessa se story on semmoinen, joka kiinnostaa ihmisiä. Näennäisen tylsästäkin tarinasta saa hyvällä kerronnalla mielenkiintoisen. Toisaalta maailman kiinnostavimmastakin tarinasta voi tylsällä ja huonolla kerronnalla saada oikeasti ihan älyttömän tylsän jutun. Ja sitten tietysti siellä jotkut vääräleuvat rupeaa miettimään, että no, miten sun tarinan kerronta? No hei, sitä mä harjoittelen tässä.